Miten niin et osta? Saatana, mä oon pitänyt sitä sulle kohta 2 kuukautta. Viimeksi vartti sitten hylkäsi helvetin hyvän tarjouksen. Älä huuda minun korvaani. Sunko tekosia se oli, että pankki pisti mun lainani ulosottoon? Häh? Rauhoitu nyt, hyvä mies, ja kuuntele vähän. Perkele, mä oon kuunnellut sua ihan liikaa. Tyrjälä yrittää luovia. Mutta minä teen siitä lopun. Käski Piikku kysyä, missä se oli silloin, kun Huuko kuoli. Se korttihan piti käyttää vasta viimeisenä keinona. Nyt on se hetki. Kuuntele! Me pannaan ilolla neuvos lujille. Se tietää, että me ollaan valmiita paljastamaan kaikki. Tyttärensä takia se tekee mitä vaan. Ymmärrätkö? Mitä vaan. Mua et sotke siihen. Kuule. Sinä et sanele ehtoja mulle. Vai luuletko, ettei mulla ole varasuunnitelmaa sunkin osallesi? Mistä sä puhut? Oletko aivan varma, että Tyrjälä tosiaan tuli tappaneeksi Huukon? Miten niin? Sehän oli selvä tapaus. Oliko? Voihan olla, että se kuoli vasta sitten, kun sinä... Tota ei usko kukaan. Mun ei tarvitse kuin vihjata, Härmälä. Mitä sä oikein haluat? Että sä pysyt tässä mukana tasan niin kauan kuin minäkin. Okei. No mikä on? Oliko ikävä puhelu? Heitä mun tremolo. Miksi varten? Että mä saan edes kerran syödä kaikessa rauhassa. Sä et enää rakasta mua. Rakasta. Mut hei, rajansa kaikella. Avaa ovi. Mä tiedän. Sä sait mitä halusit ja nyt sä aiot heivata mut. Älä nyt on naurettava. Mähän tarkoitin tietenkin, että mennään sinne yhdessä. Sori. Ihan oikeesti. Onks sä täällä? Juu, oon mä. Sulle tänne mitään asiaa. Ala vetää täältä! Onks sä nyt rahoittaa ton pölvästin auto? Ei se oo. Mä ostin sen omilla perintörahoillani. Just jo, saatana! Pitäisikö munkin mennä? Ei vielä mihinkään. Juu, ei niin. Mä oon omissa hommissani. Sä oot mun hommissa nyt. Ota nyt toi latsa pois päästäs. Otetaan. Tulin kun käsky kävi. Älä nyt viitsi. Tuu peremmälle. Kiitos. Voinko mä tarjota jotain? Minun puolestani voidaan mennä itse asiaan saman tien. Ei kai nyt sentään. Hei! Just. Missä ollaan? Sä oot ainakin kusessa. Anna sille viini. Anna ite.
Jos siitä ne vähän piristi. Mitä te haluatte? Ei muuta kuin se, mitä sovittiin. Menkää pois. Ei mennä mihinkään ennen kuin asiat on puhuttu selväksi. Mä ymmärsin, että kysymys on minun lähdöstäni. Kyllä. Isä oli ihan poissa tolaltaan, kun kertoi sun lähtöaikeista. Ei se ole mikään aihe. Joo, mä tiedän. Sä olet jotenkin aina niin tosissas sitä, mitä sä oot. Olen aina kuvitellut, että se riittäisi. Onks mä loukannut sua jotenkin? Siis mä tarkoitan ihmisenä. Miehenä. Ei puhuta siitä. Mä olen tavoitellut sun isäsi tässä illan mittaan, mutta turhaan. Mä olen pelästynyt, mutta mulla on pahoja aavistuksia. Joo, mä tiedän. Mä itse asiassa kävin mökillä ja hain sen haulikon ja piilotin sen. Mä pelkäsin, että se saattaisi tehdä sillä jotain itselleen. Kyllä sillä haulikko nyt on. Mitä? Mä näin päivällä, kun se kävi kakkosvarastolla ja vei haulikon autoonsa. Mua te ette pysty kiristämään millään. Hiku tietää jo. Ei vielä. Ei vielä. Mä korostan, että ei vielä. Haluat sä joutua lusiin? Ihan sama. Ihan sama, kunhan tää vaan loppuu. Pilo hyvä, tää loppuu ihan varmasti. Susta tulee loppuun, että sä huomis aamuna siirrä rahaliikkeelle tässä mun pankkiin. Tää on sun tyttäres. Pannako vihjaus loppu saman tien? Puhelin tänne naista pitkä. Mitä nyt? Sieltä kuuluu laukkaus. Saatana. Tää palaa kuin paska. Vedetään se kauemmas. Viedä se makuuhuoneeseen. Saatana hullu! Sä tapoit Villen! Mä soitan palokuntaa. Saatana soita! Ja ilmoita kuka soittaa Tyrjän majalta! Tule. Nyt on kiire. Mihin? Ei ole aikaa selittää. Tommi. Tommi, Piiku tässä. Missä sä oot? No mä oon täällä Asserin luona. Aja niin nopeasti meidän majalle, kun pystyt. Siellä tapahtuu ihan kauheita. Siis täällä on haulikkoja. Mä lähden saman tien. On varovainen. Ilman muuta. Mitä nyt? Tyrjän majalle. Nyt on kiire. Pysykää te täällä. Mä menen sisään. Ei mitään hätää enää. No mun Tommi, jos sä olisit vielä tuolla. Tommi. Poika. Ei hengestä. Minä en tarkoittanut. Mitä sä et tarkoittanut? Tappaa.
Ei saa kertoa, Viikulle ei saa. Mitä ei saa kertoa? Minä se olin. Viiku ei saa tietää. Äiti Petri ja anteeksi. Ei ikinä. Pois! Pois, etkä sä näe, että se Lauri! Mene pois! Mä en oo kysynyt Piikulta mitään Tyrjänmajan tapahtumista vielä sattuneesta syystä. Taitaa Piikulla olla muutakin ajateltavaa. Ei olisi uskonut, että tässä näin käy. Ei sulla ole mitään tietoa, mitä sillä majalla oikein tapahtui. Taisin kantaa isäni murhaajan liekeistä. Niinpä. Kyllähän se Huukon tapaus alkaa murhalta vaikuttaa. Hävettää niin hitosti se ensimmäinen lausunto onnettomuudesta. Kai tästä joutaa eläkeputkeen. Ei tämmönen henkihaukka poliisina enää kauan käy. Niinkö meinaat? Saa tulla nuorempi ja minua terävämpi mies ja kelee ulosottomääräyksiä. Tai nainen. Ei sulla sattuisi olemaan ketään sopivaa tiedossa. Joo, katsotaanpa vuorolistalta. Oi herra, anna mulle viisautta. Vai mitä?